Ota sä loput. Eikö ota sä vaan? Ei kun sä saat. Voitteko te välillä vähän riidellä tai jotain? Jostain muustakin kuin jäätelöstä. Jep. Alkaa vähän kyllästyttää toi teidän jatkuva söpöily. Ainahan te voitte vaihtaa pöytää. Hyvä idea. Se oli läppää. Varmaan ärsyttävää katsoa meitä. Kun teillä meni sen kertonkaan poikki. Miksi te muuten erositte? Me kasvettiin erilleen. Miten voi kasvaa erilleen, jos sulla on yhdessä yli 2 viikkoa? Että on valittu viikon pariksi. Viikon pari, mitä? Olis me ala-asteella? Sitä on niin turha ryhmä. Te ootte vaan kateellisia. Viikon pari. Pitäisikö me mennä vaikka leffaan? Mulla on Erikalla ainakin vähän muita suunnitelmia. Ai jaa. Menkää vaan, mun pitää vielä. Mulla on sama juttu. Huomiseen. Tunnusta. Jätitkö sä Kertun Eerikan takia? Idiootti. Kiitti. Just tuota mä tarvin. Usko jo, että sulla ei oo mitään chanssia Eerikan. Ainakin sille kelpas mun lohdutukset silloin, kun sä ja Vertti riiteli. Niin, ja sä heti ajattelet, että nyt on sun tilaisuus. Unoha Eerika. Ja sit yritä saada se Kerttu takaisin. Se on hyvä tyyppi.